hyvä, ruvettiin terveyskeskus. Mutta me tajusimme sen, että vaikka on tärkeää, että potilaat hoidetaan hyvin, niin kansanterveyden kannalta se suuri potentiaali on ennaltaehkäisyssä. Varkauden sydänyhdistyksen kevätkokouksen yhteydessä vieraana oli kansanedustaja professori Pekka Puska, ja ennen varsinaista kokousta hän kävi tutustumassa Varkauden sairaalaan ja niin sanottuun Varkauden malliin. Ja opastajana oli Varkauden kaupunginvaltuuston puheenjohtaja Kari Rajamäki, samalla myös Varkauden sydänyhdistyksen puheenjohtaja. Mitä hänelle haluttiin näyttää? No, tämä on osa johdonmukaista työtä Varkauden sairaalan ja Varkauden peruserikoissairaanhoidon tulevaisuudenkin eteen. Olen käynyt varsin monia neuvotteluja meidän sote-johtajan kanssa Helsingin päässä ja myös poliittisella tasolla sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäseniin ja muun muassa valtiosihteeri Pöystin kanssa ministeriön valmistelusta. Ja tässä sydäntyö tuo nyt myös tukea tälle Varkauden sairaalan työlle, eli kansanedustaja Puske, joka on sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen, tutustui tänään myöskin meidän sairaalaamme ja tällä me haluamme tämän Varkauden mallin ihmisläheisen, taloudellisen, toimivan perusterveydenhuollon tulevaisuuden myös varmistaa tältäkin pieneltä osin. Eli tämä tarkoittaa sitä, että viestiä on menossa sinne niin sanotusti tolppatalolle. Toivotaan, että järkeä voidaan vielä viedä vähän uhkaavienkin pilvien alla niin, että sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa ei tuhota hyviä toimivia malleja, vaan arvostetaan hyviä käytänteitä, joista valtiovarainvaliokunta aikana niin 2015 muun muassa totesi, hyvä käytänne on Varkauden malli. Kari Rajamäki, mitä Varkauden sydänyhdistykselle kuuluu tänä päivänä? Kiitos, tämä oli mieluisa kysymys. Varkauden sydänyhdistys on todella aktiivinen, monitahoinen myös kuntoutuksen ja ennaltaehkäisevän työn puolella, ja se on tietysti merkittävää, että olemme tosiaan Savon sydän siinä mielessä, että viime vuoden alusta Jorosten sydänyhdistys ja Varkauden sydänyhdistyy. Ja erittäin tärkeää lisäarvoa tuli tämän vuoden alusta, kun Kangaslammin sydänyhdistys on myös osa yhteistä sydäntämme. Kiitos. Kiitos. Kansanedustaja professori Pekka Puska, miltä tuo Varkauden malli oikein vaikutti? Se vaikuttaa aivan erinomaiselta, oli todella kiva käydään ja tiedän kyllä, että täällä on tehty hyvää työtä, mutta tämä on sellainen malli, että nyt kun tätä sote-uudistusta tehdään, niin täytyy toivoa, että hyvää toimivaa ei rikota, vaan entistä paremmaksi tulee. Mikä siinä on erityisen hyvää? No, tässä erityisen hyvää on tietysti se, että paikallisia ihmisiä, potilaita palvellaan, on oma pätevä päivystys, on hyvä perusterveydenhuolto ja siinä on sitten joustava konsultaatio erikoislääkärin kanssa. Se auttaa parhaiten ihmisiä, potilaita ja se vähentää myös kustannuksia erikoissairaanhoidon suhteen. Niin, tällä Varkauden sydänyhdistyksen kevätkokouksessa olit kertomassa terveisiä. Mikä nyt on, sanotaan, semmoinen esille nostettava viesti? No, monenlaista asiaa on, mutta tietysti kysytään paljon sotesta, miten ennaltaehkäisyn käy terveyden edistämisen sotessa ja siinä onkin haasteita. Ja nyt kun tätä sote-järjestelmää rakennetaan, niin pitäisi katsoa, että saadaan riittävästi tätä ennaltaehkäisyä mukaan näihin palveluihin, riittävästi niin kuin kannustusta järjestelmällä tehdä todellista ennaltaehkäisyä, koska se kannattaa. Samaan aikaan on muistettava, että tämä väestötason ehkäisy, terveyden edistäminen, se jää kunnille, ja että kunnat entistä enemmän nyt sataisivat tähän. Ja sitten tähän liittyy yhteistyö niin kuin sote-järjestelmän ja kuntien välillä, ettei tule rajapintoja. Ja kolmas asia, joka tietysti liittyy tämän päivän asiaan, on se, että järjestöjen valtava työ voidaan ottaa huomioon. Kyllä, eli tässä tapauksessa puhutaan sydänliitosta ja paikallisista sydänyhdistyksistä. Sote-asia on, jos käytetään termiä, jauhettu hyvin pitkään. Eli mikä siinä nyt on oikein sitten tämä, sanotaan, lopputulema? No, minä olen todella seurannut tätä sote-asiaa varmaan yli 10 vuotta riippuen, mistä lasketaan. Ja se on valtava uudistus, siihen liittyy hyvin erilaisia intressejä ja se on valitettavasti kärsinyt vähän haaksirikon matkan varrella. Nämä kuntamallit ei sitten toiminut ja nyt on sitten tämä maakuntapohjainen malli
Ja tietysti ongelma on se, että tämä on iso paketti, johon liittyy hirvettävästi erilaisia intressejä, ja sen vuoksi se ei ole helppo. Näin jälkiviisana tietysti voisi sanoa, että se olisi ollut hyvä tehdä asteittain, mutta nyt ollaan siinä tilanteessa, että nyt ei auta enää pakittaa. Nyt se täytyy tehdä ja koittaa tehdä mahdollisimman hyväksi. Niin kuin puhutaan sotesta ja terveydenhuollosta yleensä, väestö ikääntyy. Mitä se tarkoittaa? No väestö ikääntyy ja sitähän on hyvin paljon käytetty perusteena tälle sotelle ja se onkin eräs peruste. Mutta myös tässä puheessa korostin sitä, että väestön ikääntyminen ei tutkimusten mukaan tarkoita sitä, että palvelutarve suoraviivaisesti kasvaa. Jos ikääntyvä väestö tulee myös entistä terveemmäksi, se on tapahtunut. Sen vuoksi nyt jos koska pitää satsaa tähän ennaltaehkäisyyn. Mutta sote-uudistuksen tarve johtuu monista muistakin syistä. Voidaan tarjota paljon enemmän palveluja, osa on entistä kalliimpia, väestö haluaa entistä enemmän palveluja ihan pienempiin vaivoihin. Ja kaiken tämän vuoksi tämmöinen uudistus on tärkeää tehdä. Tähän sanotaan, että miksi rikkoi nykyinen systeemi. Meidän systeemi on toiminut aika hyvin, mutta on nähty hyvin monella paikkakunnilla, että on vaikeuksia päästä lääkäriin, on vaikeuksia vanhustenhuollossa ja tulevaisuus nämä paineet kasvaa ja sen vuoksi tarvitaan uudistusta. Niin on pakko ottaa esille tässä Pohjois-Karjala-projekti. Silloin aikoinaan varmaan monesko kerta mahtaa olla sitten Pekka Puska osalta, mutta jos ajatellaan sitä tilannetta, mikä oli silloin. Ja tätä päivää, miten me suomalaiset noin terveydellisesti voimin nyt? No tilanne on muuttunut aivan dramaattisesti. Silloin kun minä nuorena huudena lähdin Pohjois-Karjalaan kiertämään ja silloin Kuopion korkeakoululla pantiin päämaja pystyyn, niin kyllähän se oli synkkä. Meillä oli siis maailman suurin miesten sydänkuolleisuus. Elinikä oli lyhyt ja nuoria miehiä kaatui seisovilta jaloilta. Ja nyt sitten on tehty valtava työ lääketieteen tutkimustuloksiin pohjautuen. On ollut Sydänliiton toimintaa, on ollut palvelujärjestelmä, on tullut lainsäädäntö, elinkeinoelämä on tullut mukaan ja meillä on aivan valtava muutos. Ongelmista huolimatta ruokavalio on parantunut, tupakointi on dramaattisesti vähentynyt. Kaiken seurauksena siis työikäisten vuotuinen sydänkuolleisuus nyt on yli 80% pienempi. Nämä taudit on siirtynyt entistä vanhempiin ikäryhmiin. Tämä muutos on valtava. Mutta sama hengenveto on tietysti, korostan koko ajan, että työtä täytyy jatkaa. Ei auta levätä. Kyllä meillä edelleen on samoja ongelmia, samoja riskitekijöitä. Paljon on parantamista liikunnan suhteen. Liikunta ehkä erityinen asia. Sitten ravinnon suhteen, tupakoinnin suhteen. Ja ei enää ole niin paljon kysymys pelkästään työikäistä, vaan nimenomaan terveestä ikääntymisestä, että ikääntyvä väestö voi olla yhä toimintakykyisempää. Se on tosi tärkeää. Mistä se johtuu, että näin iso muutos parempaan päin on saatu aikaan? No siinä ei ole mitään hokkuspokkuskeinoa. Pohjana on tietysti oikea lääketieteellinen tieto ja on tehty tarpeeksi, mutta että kun kysymys on elintavoista, niin terveydenhuollon ja palvelujärjestelmän osuus on aika rajallinen. Ja se, että on tehty työtä suomalaisessa yhteiskunnassa, järjestöt mukana, palvelujärjestelmä, elinkeinoelämä, on saatu tupakkalainsäädäntö, kaikki tämä yhdessä on vaikuttanut. Ja tietysti tärkeintä on se, että ihmiset ovat itse omaksuneet. Terveys kiinnostaa. Terveys kiinnostaa ja 7. päivä huhtikuuta on merkityksellinen päivä. Tuossa äsken tuli se ilmi, että nyt on WHO:n kansainvälinen terveyspäivä tänään. Ja sinä, Pekka Puska, olet ollut siellä aikoinaan hyvin aktiivisesti mukana. Eli haluatko nyt kommentoida sieltä? Kyllä, minä olin maailman terveysjärjestön johtajistossa useamman vuoden Genevessä. Ja tämä maailman terveyspäivä on aina 7.4. Sen teema vaihtuu. Silloin minun aikana yhtenä vuotena jouduin vetämään sen teeman liiku terveemmäksi, joka oli silloin aika lailla uraa uurtavaa, että liikunta on tosiaan iso asia terveyden kannalta. Teemat vaihtelee. Tänä vuonna teemana on tämä niin kuin terveyttä tai terveyspalveluja kaikille. Panostaa nimenomaan sitä, että peruspalvelut pitää turvata kaikille. Meillähän se on ollut kyllä jo kansanterveyslaista asti keskeisenä, mutta suuressa osassa maapalloa tämä on vielä iso haaste, että ihmiset pääsevät yleensä terveydenhuoltoon, saavat palveluja. Ja tämä on tietysti sote-uudistuskin tärkeää, että tämä entisestään paranee. Niin, terveyspalveluja kaikille. Siitä tuli mieleen, että on myös puhuttu meillä Suomessa ja varmaan muuallakin se, että on väestöä, jolla ei periaatteessa ole rahaa ostaa lääkkeitä. Eli tämä on varmaan hyvin vakava asia. Kyllä, tässä sote-uudistuksen yhteydessä poliittisissa puheissa puhutaan paljon terveyserojen kaventamisesta.
Minä olen kyllä korostanut sitä, että terveysolien kaventaminen on hyvin paljon kiinni kaikesta muusta terveyspolitiikasta, mutta soten tarkoitus on kaventaa eroja palvelujen saannissa, olkoon kysymys lääkkeistä tai hoitoon pääsystä. Siinä meillä on liikaa eroja ja juuri tämä palveluja kaikille ja sote-uudistuksen pitää tähdätä siihen, että ihmiset tasaveroisesti sosiaalista taustasta asuinpaikasta riippumatta pääsisivät palveluihin. Kiitos. Kiitos.